Kukaan ei voi heittää sitä ohi. Kun näin aika hieno, kun sä hyppäs siinä, niin se hyppäs. Ei, sori. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus. Mä en nähnyt tätä yhtään. Joo, ei se mitään. Sattuuko sua? Onko se lakki? Ei, on se. Tää on lämmintä. Ai että tää on lämmintä. Hei, tää on ihan hiru lämmintä. Tuuksä uimaan? Oi että. En mä muistanut, että leirielämä olisi näin ihana. Kun on sen oikean kanssa, niin mikä tahansa paikka on täydellinen. Pakko mennä. Lupasin olla noitten kanssa tänään. Totta kai. Mä en uskonutkaan, että mä voisin enää ikinä tulla. No, ei tässä mitään. Asioilla on tapana järjestyä kultaan. Lupaan sen. Kun mä puhuin siitä, että asiat tuppaa selviämään. Laita silmät kiinni. Mitä sä nyt? Laita nyt vaan silmät kiinni. No nyt saa avata. Ei, en mä halua. Hei, älä nyt oo jäärä. Hoidetaan nyt sun äitis kuntoon. Hei, kuule. Sovitaan vaikka, että tää on laina. Ei hitto sun kanssas. Käytetään sitä vaan sen verran, kun on tarpeen. Eikö?
Ai moi. Tulin katsoa Juhania, kun sillä piti olla töitä tänään. No se eilinen työntekijä. Kiva kun tulit. Alkoi niin tympäseinen sen sairaalan valkoiset seinät. Jaksat sä? Tietysti. Ruben! Ruben! Tunnetko ton tytön? No, en nyt silleen tunne. Mä nyt siideriä myynyt kioskista. Ihan hyvän näköinen tyttö. Sitä ei monta kertaa puhuttu. On se. Ei mua haittaa. Sä nyt tajuu. Mä rakastan sua. Checkki.
itsenäinen vanhuuslaiva. Vesi sade, kylmä maa nyt kukki taas. Ei rakkaudella valoja saa. Lumisade, sydän etsii kukki.